Ja me ollaan vasta valmistuneen Turun majakkasairaalan edustalla täällä Turun Kupittaalla. Mitä lähempänä rataa ollaan, niin sitä voimakkaampia noin värähtelyt on. Ja nythän me ollaan sitten radan päällä, eli paljon lähemmäs ei pääse, niin siinä suhteessa mahdollisimman haastava. Sairaalassa on paljon tärinälle herkkiä laitteita ja tällöin raideliikenteen tärinä ei saa kytkeytyä tuonne rakennuksen runkoon. Ja tästä syystä me päädyttiin näihin kumilevylaakereihin. Teknikumilla on pitkä kokemus vastaavanlaisista rakennuskohteista. Meillä on tuoteportfoliossa ollut pitkään siltalaakereita ja muun tyyppisiä laakerointiratkaisuja, joihin pystytään helpolla rakentamaan samaan tuotteeseen tärinän eristysominaisuuksia. Valittiin Teknikum, koska tässä oli hyvin vaativat tekniset vaatimukset liikevarojen sekä akustiikan osalta ja haluttiin riittävän suuri vaimennus ja Teknikumilta löytyi siihen sitten tuotteet. Nämä laakerit, mitä täällä TYKSissä käytetään, on tämmöisiä perinteisiä kumilevylaakereita, joissa yhdistellään teräs- ja kumikerroksia toisiinsa ja sidotaan ne lujasti vulkanointiprosessissa yhteen, jolloin saadaan tämmöinen kestävä ja pitkäikäinen rakenne aikaiseksi. Joo, Suomessa on hyvin vaihtelevat olosuhteet ja aina kun on pakkasta, niin tietysti tämmöinen materiaali vähän jäykistyy ja silloin oli tietysti tärkeää, että tuotteet myöskin performoi suunnitellusti myös pakkasolosuhteissa. Suunnittelupöydän jälkeen on tietysti sitten rakennuksen valmistumisen yhteydessä käyty mittaamassa näiden laakereiden vaimennuskykyjä. Ne pääsi näihin vaimennusarvoihin taajuuskaistoittain, jotka oli suunnittelussa asetettu.